Five, four, three, two, one. Ei öllyt. Näitten jälkeen tulee Bretti. Ja on taas kolme vierekkää. Hokkis. Soukatka. Mitä tämä oli jos? Soukit. Soukkien jälkeen tulee Bretti. Puolet huoneesta menee melkein kokonaan. Ja pöhisee. Face. Sulla on tuo säkki. Mitä paskaa. Ja peissi vaihtu. Takas paikoille. Oota. Ja mua nää kans. Mulla on mennyt jo. Mä lähden hakemaan nyt. Ja Bretti tämän jälkeen. Kaikki kolme vierekkä. Eli puolet huoneesta menee. Paikolte. Otin ädi. Mä oon pari sekkaa. Soukit. Tää ottaisin. Tuolla on kaukana, ne on hyvä. Storpo. Tinädi. Turkiksi levitusti hiiliä. Sit soukit. Nyt soukit kunnolla, niin se on tappo. Ja vois muista pitää se Inquisitoni päällä ehkä. Normaali hiiliä. Hakkisella kuole! En kuole, kun lensi ilmaan. Heitä toi aura seuraaviin soukkiin.
Jes, soukatkaa, vaikka kuolisitte, niin soukatkaa. Menee, menee, menee! Hela. Vittu, jes! Ha! Oi, perkele. Ui, Asa sai kilve. Kat, eks kikki.